Moro, se on nyt pientä talvikeliä sitten taas. Niin mitä mieltä te olette tästä kitkavetopäästä? Mä vaihdoin äsken ne palaset tänne, on vähän olevinnaan kylmäkin, se on mennä huulet takerilla oikein, niin että tarvitsee katsotaan mennä tämän vaunun ja mä oot sen niin kumminkin hylkää sen siitä, jos tää kovin paljon nuljuu. Se oli mennä ihan noin palat sillä ihan loppu. Näitähän ei koskaan ehenä poisteltu näitä vanhoja, ne on aina kappaleena. Kyllä mä noin pari kertaa aikaisemminkin on vaihtanut, kun tätä vaunua on verretty tosi paljon, niin kyllä mun mielestä ihan tavallinen vetopää, niin kyllä se on ihan yhtä hyvä, jos ei parempi. Tietysti jos se koi väliä, niin sekin rupeaa kolisemaan, mutta kyllä tämäkin vähän narisia sitten taas on tämä. Sitten jos laittaa johonkin muuhun koukkuun välillä, missä on niin rasvaa laitettu, niin sitten taas ei itse mitään iloa tästä.